No niin, moi vaan kaikille. kiva kun olette täällä. Musta on kiva nähdä täällä vanhoja tuttuja naamoja, monia. Mä kerron lyhyesti tästä liikkeen historiasta ja tää on monille varmaan kertausta, mutta joillekin voi olla ihan uuttakin asiaa. Eli kaikki lähti 2008 ja Zeitgeist Addendum elokuvan lopussa kehotettiin siis liittymään tänne tähän liikkeeseen osoitteessa thesidecastmovement.com. Kaikki, jotka olen ne leffan nähnyt, niin saattaa sen muistaa. Loppuajasta tuli tämä. Öö, sitten siellä osoitteen foorumilla kirjoitettiin aluksi ihan englanniksi. Ja tota, osa, siellä oli joukko suomalaisia, jotka oli aktiivisina siellä kirjoittelemassa. Ja tota, sitten Riku jäminen otti yhteyttä Peter Josephiin loppuvuodesta 2008 ja alkoi suomentaa tätä foorumipohjaa suomeksi. Ja ideana sillä oli se, että, se voitaisiin ottaa käyttöön se valmis pohja niin kuin suomalaisten käyttöön. Mutta sitten... 2009 pidettiin Suomessa ensimmäinen live-tapaaminen Helsingissä. Ja täällä on joitain tyyppejä, jotka on jo ollutkin siellä. Minä en ollut siellä itse paikalla, mutta muuten ne on ollut siis liikkeen toiminnassa aika alusta tuolta 2008-2009 asti. Ähm, Eli sitten tämä domain sidecais.fi varattiin ja otettiin äh, Suomen osaston käyttöön. Ja sitten perustettiin kuitenkin äh, oma foorumi. Äh, sidecais.fi kautta foorumi ja se on edelleen olemassa. ja jos jotain kiinnostaa nähdä niitä vanhoja kirjoituksia, mitä siellä on, niin sieltä voi käydä vierailemassa. Mutta toistaiseksi se on nyt vähän niin kuin ei aktiivinen, että meidän keskustelu tällä hetkellä enemmän on tuolla Facebookissa ja muissa. Eli tota, niin kuin tuossa vielä kertauksena, että ennen tätä omaa foorumia, niin kansainvälisellä foorumilla oli oma keskusteluosio Suomelle. No sitten vielä 2009, niin tota, monet ydinaktiiveista liittyi tälle foorumille kevään, kevään aikana. Ja sitten Helsingin lisäksi live-tapaamisia pidettiin jo 2009 Tampereella ja Turussa. Et siellä ekassa miitissä muistaakseni oli joku kymmenen tyyppiä, ellei enemmänkin siellä Helsingissä, mutta sitten se alkoi nopeasti jo laajentua Tampereelle ja Turkuun. No sitten ensimmäinen Z-päivä pidettiin 15.3.2009. Ja Z-päivä on tämmöinen päivä, jolloin liike yleensä järjestää jotain tapahtumia, niin kuin näytöksiä tai elokuvanäytöksiä tai esityksiä tai jotain muuta tällaista. Ja tuota, se pidettiin elokuvateatteri Andorrassa Helsingissä. Ja siellä näytettiin kaksi kertaa toi Zeitgeist Antendum Elokuva Ja siellä kävi ihmisiä öö, reilu sata. No sitten 2010 osoittautui Suomessa aktiivisimmaksi vuodeksi. Eli silloin tapahtui kaikkein eniten. Oli live-tapaamisia, elokuvanäytöksiä ja ainakin kymmenellä paikkakunnalla järjestettiin toimintaa. Helsingissä, Oulussa, Tampereella, Turussa, Espoossa, Jyväskylässä, Lahdessa, Lappeenrannassa, Seinäjoella, Kuopiossa ja Rovaniemellä. Ja näiden lisäksi muun muassa myös Hyvinkäällä, Hämeenlinnassa, Vaasassa, ja Ylivieskassa ja Kangasalla on ollut toimintaa. Ja tässä on sitten tota Tampereella oli 2010 tämä valtakunnallinen kokoontuminen TTYllä. Jokut sielläkin varmasti tästä porukasta on ollut, niin tässä on kuva niin kuin epävirallisilta jatkoilta. Ihmiset sitten halus meitä oli vajaa asia varmaan niin kuin paikalla kuuntelemassa niitä esityksiä auditoriossa ja sitten sen jälkeen lähdettiin yhdessä vielä jatkaan niin kuin oleskelua. Oltiin puistossa ja tässä kuva itse asiassa Hervannan Sorsapuistolta. Oltiin sitten tämmöisellä jengillä siellä. No sitten 2011 tammikuussa pidettiin näitä Zeitgeist Moving Forward ensi näytöksiä seitsemällä paikkakunnalla ja yli tuhat ihmistä kävi sitten kattoon sen näytöksen livenä. Ja sitten toinen merkittävä juttu oli tämä Venus-projektin äh, ilmoitus siitä, että se lopetti niin virallisen yhteistyön Zeitgeist-liikkeen kanssa huhtikuussa, eli ennen. Saitkaisliike oli siis Venusprojektin tällainen aktivisti haara, mutta nykyään olemme kaksi eri organisaatiota, vaikka hyvin samalla linjalla olemmekin. Tässä on vielä ihan vaan tällainen kuva Tampereen Moving Forward-näytöksestä, että sali oli täynnä. Meillä oli tosiaan toi Hälläteatteri Hämeenkadulta oli vuokrattuna, niin siellä oli ihmisiä kyllä paljon. No sitten 2012 oli tällainen One Planet Project kesällä Tampereella, Turussa ja Helsingissä, missä me muun mm. muassa Teemun kanssa kahdestaan oltiin Tampereella. Haastateltiin kadulla vastaan tulevia ihmisiä monivalintakysymyksillä ympäristön ja ympäristön tilasta muun muassa kysymyksiä ja katsottiin, että kuinka, kuinka osuu vastaukset oikein. Ja kyllä siellä pari oikeatakin tuli, mutta aika paljon osuu ohittakin se oli ihan mukavaa aktivismia. Sitten tota niin, meillä on ollut Facebook-ryhmät. Käännöstiimin toiminta on ollut oikeastaan koko ajan aktiivista. Että vaikka tuli tämmöinen suvantokausi, suvantokausi niin liikkeen toiminnassa, niin silti käännöstiimi on koko ajan tehnyt jotain. Jatkuvasti niin on jotain käännösprojektia käynnissä. Ja sitten tota, Teemu aloitti kääntämään tätä osastoopasta. Englannista suomeksi ja oli yhteydessä näihin KV-koordinaattoreihin ja lähetti sitten liikkeen vanhoille aktiiveille kyselyn siitä, että missä tilassa liike on, jotta se sai vähän kartoitettua, että mikä on niinku tilanne. Ja sitten näiden vastauksen perusteella Teemu päätti itse ryhtyä koordinoimaan tätä Suomen osaston toimintaa tavoitteena päivittää se, täyttää nämä viralliset osastoille esitetyt vaatimukset. Tässä on kuva Turun, ää, Turun aktivismista ilmeisesti mahdollisuuksien torilta. tällä tavalla ollaan näytty niin kuin Turussa muun muassa 2012. Ää, sitten lokakuussa 2013 perustettiin tämä rationaalinen konsensusryhmä, mikä käytännössä toimii meillä paljolti nyt siellä Facebookissa. Ja jokainen, joka on kiinnostunut. Niin kun, syvemmin ja ö, pystyy uhraamaan aikaansa tämän liikkeen niin kuin organisointiin muun muassa ja tapahtumien järjestämiseen ja niin edelleen, niin on tervetulleita ö, tähän meidän ryhmään. Meillä on tietyt, tietyt ö, säännöt, joita siinä ryhmässä noudatetaan ja tietty ö, seula, että meidän kaikki ei sinne ihan tuosta noin vaan pääse, mutta, mutta kuitenkin, niin tämmöinen ryhmä. Teemo ehkä kertoo siitä vielä myöhemmin lisää. Tehtiin siis RK-ryhmän kanssa tällainen lähivuosien toimintasuunnitelma Suomen osastolle. Ja vuoden 2015 tavoitteet oli seuraavanlaisia, eli meillä oli tavoitteena pitää valtakunnallinen tapaaminen, mikä on nyt, ja uudet nettisivut, ne on tehty, uusi Facebook-sivu, me tehtiin se. Tiedotustiimin perustaminen, se on vissiin vähän jäänyt vielä jäänyt, mutta vuotta on vielä onneksi jäljellä. Live-tapaamisia, niitä on pidetty. Ja kuukausittaisia rk ja niitäkin on pidetty. Ja sitten 2014-2015, niin tota, tosiaan tämä meidän ensimmäisiä projekteja oli tämä Facebook-sivu, Saitkaista liike Suomi. Eli jos, että se, jos ette Facebookissa, että seuraat tuota sivua vielä, niin pistäkää, pistäkää hakuun. Eli sieltä niin kun tulee liikkeen ö, ehkä tämmöistä virallista kantaa edustavia julkaisuja. Toisin kuin sitten tämä Saitkaista liike Facebook-ryhmä, missä on vajaa 3000 ihmistä, niin se ei todellakaan edusta liikkeen Eli niin virallista kantaa, että siellä on monenlaisia julkaisuja. Ja toinen asia oli sitten tämä nettisivut. Ja meillä tosiaan oli nettisivut jo, mutta me päätettiin päivittää ne vastaamaan niin kuin näitä virallisia, ää, virallista linjaa. Ja uusi Facebook-sivu julkaistiin 17.6.2014, siitä on jo jonkun verran siis aikaa. Ja nämä päivitetyt nettisivut kuudetta, Ne on jo ollut jonkun aikaa olemassa. Sitten setpäivä 2015 pidettiin Tampereen ravintola kahvillassa, missä moni täältä olikin paikalla. Ja siellä pidettiin esitelmät muun muassa ekologisesta kriisistä ja tästä tuoresta TCM Defined-kirjasta. Ja tähän vielä tällainen pieni loppukevennys. Toivottavasti näkyy. Aloitetaan se siinä. Joo, kiitos.